Noin puoli vuotta sitten hankin itselleni YT Decoy sähköpyörän. Tässä jaksossa käyn läpi, mitä päivityksiä tai muutoksia olen siihen tehnyt, mitä tein heti saatuani pyörän ja mitkä niistä ovat mielestäni pakollisia. YT Decoy saapuu tehtaalta Maxxiksen renkailla. DHF ja DHR2 ovat sinällään oikein oivalliset renkaat, mutta valitut kumien paksuudet olivat pettymys. Vanhalla luomupyörälläni puhkoin jatkuvasti Exo-kumejani, joten yli 10 kiloa painavampaan enduro-sähköpyörään Exo edessä ja Exo Plus takana ovat väärät valinnat. En tiedä kuinka rikollista on käyttää samassa pyörässä kahden eri valmistajan renkaita. Sen voitte tietenkin kertoa minulle tämän videon kommenteissa. Omat valintani olivat kuitenkin vaihtaa taakse tuhti sähköpyöriin suunniteltu Michelin E-Wild ja eteen Maxxiksen Assegai paksummalla Double Down casingilla. Koska hankin pyörän alamäkipainoitteista rymistelyä varten, asensin renkaiden vaihdon yhteydessä myös rengasinsertit. Inserteiksi valikoitui brittiläiset Rimpactit. Heiltä saa tilattua paketin mulle pyörälle, jollainen Decoy on. Taakse tulee silloin raskaampi Rimpact Pro 27,5-tuumaisena ja eteen 29-tuumainen perus Rimpact. Rimpactit ovat hyvin kohtuuhintaiset verrattuna vaikkapa Cuscoreen tai Vittorian insertteihin, mutta riittävän suuret ja oikean muotoiset tarjotakseen pistosuojauksen lisäksi myös sivuttaisvakautta, mitä esimerkiksi suomalainen Hook Norris ei tarjoa. Rimpactien mukana tulee myös tubeless-venttiilit, jotka on suunniteltu niin, etteivät insertit tuki niiden toimintaa. Eli ei muuta kuin renkaat irti pyörästä, ilmat pois, sisäkumi tulos ja käyttämättömät, mutta valitettavan vahviset renkaat mäkeen. Lukuisat aikaisemmat kokemukset olivat osoittaneet, ettei maailmassa ole niin pientä reikää, että Cefalin litku sen paikkaisi. Ja nyt oli aika siirtyä Stanssin litkuihin. Cefalilta säästin kuitenkin mukana tulleen ruiskun, jolla litkun saa helposti venttiilin kautta sisään. Rimpactien asentaminen sai välillä toivomaan, että olisi syntynyt 3 tai ehkä 4-kätisenä. Tärkeimpänä vinkkinä sanoisin, että vaikka rengas on täynnä vaahtomuovia, pitää se silti työntää vanteen keskelle asti, muuten rengas on erittäin hankala saada paikalle. Vaihdoin jarrupaloiksi Trickstaffin Powerit. Ne tuovat testien mukaan jopa 20% lisää jarrutustehoa. Omassa käytössä kyseiset palat kuitenkin kuluvat niin nopeasti, etteivät ne ole hyvä ostos. Decoyssa on valmiina 200 mm jarrulevyt edessä ja takana. Eteen päädyin kuitenkin päivittämään 220 mm jarrulevyt. Se tuo vielä reilusti lisää jarrutustehoa painavaan pyörään ja päivityksenä se on halpa ja helppo operaatio. Tarvitsin vain yhden standardin 20 mm post mount adapterin ja uuden jarrulevyn. Jarru irti, välipalikka paikalleen, jarru takaisin kiinni ja uusi jarrulevy paikalle. Vesipullon kanssa YT on tehnyt erikoisen ratkaisun. Rungossa ei ole tilaa normaalille vesipullolle, ainoa ratkaisu olisi käyttää YT:n omaa kummallista pulloa, joka on jatkuvasti loppu heidän verkkokaupastaan. Itse päädyin asentamaan pullon tilalle kätevän pikkupussukan Wolftooth Componentsilta, johon saan lenkillä tarvittavat työkalut ja tubeless-paikkausaineet. Murrettuani pikkurillini, sen jäätyä ohjaustangon ja puun väliin, päädyin myös hankkimaan nämä motocross-tyyliset rystysuojat, jotka varmasti jakavat mielipiteitä. Jäljistä näkyy, että ne ovat tehneet tehtäviään. Viimeinen välttämätön päivitys oli kunnollinen lokasuoja. Sellaisen poimin brittiläiseltä Mudhugger-firmalta. 5, 4, 3, 2, aja. Tässä olivat minun välttämättömät päivitykset sähköpyörääni. Kerro kommenteissa, millaisia ovat sinun välttämättömät päivitykset. Läpsäise samanlaista like-buttonia ja tavataan taas ensi kerralla.